Very good evening, dearest sisters and brothers. Oikein hyvää iltaa kaikille, rakkaat sisaret ja veljet. And welcome into tonight's meditation. Ja tervetuloa tämän iltaiseen mietiskelyyn. Yes, it is night here in Finland. Se on tietysti ilta täällä, taikka yö täällä Suomessa. Somewhere you might have a different time. So align with us, and very dark and at the moment very rainy Finland. Eli virittäytykää nyt meihin siellä muualla maailmassa, meidän Suomen ilmaan, täällä ainakin etelässä sataa. Yesterday we had the Ingress, we moved into the energies of Virgo. Eilen oli Ingressi ja siirryimme neitsyön energioihin. This sign is important for us when we think about our work. Tämä työ ja energia merkki on hyvin tärkeä meille, kun ajattelemme omaa työtä. We started this year this kind of experiment and also the trying to have very conscious approach to full moons. Tänä vuonna aloitimme tuon lähestymisen täyttä kuuta hyvin tietoisesti. It is important for us to always, now when we have this last years before the 25 last years of the forerunners, we all should become more and more spiritually aware. Nyt kun meillä on nämä viimeiset vuodet käsillä, meidän tulisi koko ajan tulla vain tietoisemmiksi ja tietoisimmiksi. Tarkoitan näitä vuosia edelläkävijöiden aikakautta ja ennen vuotta 2025. So before we meditate the names or the name for today, we have a short alignment with this sacred pentagram approach meditation. Ja ennen kuin aloitamme Marian nimillä, niin meillä on tuo pieni lyhykäinen pyhän pentagrammin lähestyminen täyttä kuuta kohti. The full moon is going to be on Sunday ja sunnuntaina on täyden kuun aika. So let us all align with this coming full moon energies and remember that Master DK has been pointing out about how important for disciples is to really gather consciousness, the yearly consciousness that we move like from full moon to full moon. Thus, that is the time when the hierarchy is really working towards humanity. Mestari DK:n mukaan meidän tulisi vuosittain kulkea koko vuosi läpi täydestä kuusta täyteen kuuhun, koska hierarkia työskentelee vahvasti täyden kuun aikaan. So we align with the full moon, coming full moon energies. Virittäydymme tulevan täyden kuun energioihin, and now the full moon is going to be in Virgo ja täysikuu tulee olemaan neitsyössä. The moon itself is in Pisces, mutta kuu itsessään on kaloissa. And within that we align with the sisters and brothers of the Blue Rose. Ja sen myötä myöskin virittäydymme sinisen ruusun sisariin ja veljiin.
And also now align with your blue rose triangle with love and will to protect. Nyt virittäydy sinisen ruusun kolmioosi rakkaudella ja tahdolla suojata. And also you may contact with your other triangles. Voit myöskin virittäytyä muihin kolmioihisi. And in the center, realize the indigo disc and the presence of the Christ. Keskellä kolmiota havainnoi indigon sininen kiekko ja Kristuksen läsnäolo. We align with the fivefold pattern in the skies. Virittäydymme nyt viisinkertaiseen polkuun taivaissa. The pattern with the planet Venus is dancing in the heavens, ja tuohon polkuun, jonka Venus tanssii taivaissa. The rose or Venus, Venuksen ruusu. And contemplate the secret of this rose. Mietiskele tuon ruusun salaisuutta.
that five-petaled rose is manifested by the dance of Venus during 8 years, the 8, the number of one of the numbers of the Christ. Tuo viisisakarainen ruusu, terälehtinen ruusu, muodostuu Venuksen pyhästä tanssista 8 vuoden sisällä. Visualize the sacred pentagram. Näe nyt tuo pyhä pentagrammi. And visualize the blue rose in the center of it. Ja näe sen keskellä sininen ruusu. And now we will move into the names of Mary. Ja nyt alamme mietiskelemään Marian nimiä. And also we contemplate for a while some of the symbolism of Mary. Ja jonkun aikaan myöskin mietiskelemme Marian symboliikkaa. We will start from the below. Alamme tuosta loppupuolelta. And we will see the feet of hers. Ja näemme hänen jalat. We see the crescent moon and serpent which is under her feet. Ja näemme tuon kuun sirpin ja myöskin tuon käärmeen, joka on jalan alla. So of course when we have this kind of dark black serpent which is going along the ground horizontally, it is indicating the personality. Ja silloin kun näemme käärmeen, joka on musta ja kulkee maata pitkin horisontaalisesti, se ilmentää persoonaa. So this is the symbolism how Mary is above the personality. Tämä symboloi Mariaa, joka on yli persoonallisuuden, and her personality is under the control of the soul or the spirit. We can even think about now the spirit because she is sitting on the throne. Nyt voimme jopa ajatella henkeä, koska hän istuu tuon valtaistuimen tai valtaistuimellaan. The crescent moon is a chalice. Tuo kuun sirppi on malja, and for us very important symbolism when we are building the chalice of consciousness. Ja hyvin tärkeä symboliikka meille, kun puhumme tuon maljan rakentamisesta. Also, the crescent moon can be looked about the lunar life, but in the form that the lunar life is
under the control, and it is as service. It becomes the building unit for the purposes of the soul and the spirit. Kun kuu on sirpinin ja se ilmentää alempia elämiä, elämänmuotoja, mutta siinä merkityksessä, että ne ovat kontrollissa ja tulevat rakennusyksiköiksi hengen ja sielun tarpeisiin. In our group we are building the chalice. Ryhmässämme me rakennamme maljaa. In this approach to full moon, we are supposed to become step by step all the time more and more conscious. Kun lähestymme täyttä kuuta, meidän tulisi tulla koko ajan tietoisimmiksi. So now consciously building the chalice, nyt tietoisesti rakentaen maljaa. Look the last month. Katson nyt mennyttä kuukautta. What did you learn? Mitä sinä opit? Last month was the Leo month, and the lot of about the building idea is concentrated upon the self. Hyvin paljon tuo rakentamisen idea keskittyi itseen. Did you get any sense of the real sense of yours? Saitko yhteyden todelliseen itseesi? Do you remember what were the goals that you were setting forth for the coming month? Muistatko, mitä asetit itsellesi tavoitteita tulevalle kuukaudelle? Did you succeed to reach them? Pystyitkö saavuttamaan ne? Who is that living being within you? Kuka on se elävä olento itsessäsi? Who is the real self? Kuka on todellinen itse? What is that purpose within yourself? Mikä itsesi sisällä on tarkoitus? Did you meet your majestic self? Tapasitko majesteettisen itsesi?
during this coming few days, try to keep as much as possible silence and align with the Master, your own Master, with a great white brotherhood. Pyri virittäytymään oman mestariisi hiljaisuudessa ja ylläpidä sitä niin paljon kuin mahdollista. Build the connection. Rakenna yhteyttä. And be aware of this great group of very high beings who are consciously working throughout the times and eras, trying to make the humanity evolve. Olen erittäin tietoisesti virittäytyneenä suuriin yleviin, jotka jatkuvalla syötöllä pyrkii kohottamaan ihmiskuntaa. Make sure that this is a living reality for yourself. Pidä huoli siitä, että se on todella itsellesi elävä realiteetti. While we are approaching the full moon, sacred moment of the full moon, we also now align with the heart of the sun. Samalla kun lähestymme täyttä kuuta, virittäydymmekin auringon sydämeen. Visualize Vergina Sol. Visualisoi Vergina Sol. Virgo is the sign through which at this time the great second ray is pouring the most potently. Neitsyt on se merkki, jonka kautta toinen säde virtaa nyt tässä ajassa kaikista voimallisimmin. When you are connected, aligned with the heart of the sun, let the love pour through you into the group and into the world. Anna rakkauden virrata sydämeesi ja ryhmään. Ja maailmaan. And now we will start to meditate the name of today. Ja nyt aloitamme mietiskelemään tämän päivän nimeä. The name for today of Mary is the Queen of Angels. Ja tämän päivän nimi Marialle on enkelten kuningatar.
We also align with the name for this month, the Lakshmi name Pushti. Virittäydymme myös tämän kuukauden Lakshmi-nimeen Pushti, which means healthy, joka kuvaa terveyttä. When we are fulfilling the Dharma of the soul and following the soul's plan, we are creating healthy worlds. We create healthy environments. Kun seuraamme sielua ja toteutamme sielumme dharmaa, niin silloin luomme terveen maailman, terveen ympäristön. Let these energies of Pushti pour through you. Anna Pushti-energian vuodattua läpi. Be renewed, uudistu. Shine forth, strong and healthy, being on earth, joyful being on earth. Säteile nyt terveyttä ja voimaa ja riemullista olentoa maan päällä. We hook into the energies of hierarchy. Virittäydymme hierarkian energioihin. And we stand forth in the front of the great ones, of the Christ, and calling forth Pushti. Seisomme Kristuksen joukoissa. Hierarkian linnakkeena ja lähetämme Pushtin energiat eteenpäin. And at the same time, samalla aligning with the great star of Sirius, virittäytyen Siriuksen, suureen säteilevään tähteen. Sirius, which is directing the whole solar logos. Sirius, joka johtaa koko solarista logostamme, which makes mundane holy, joka tekee maallisesta pyhää. Can you recognize Sirius on the sky? Tunnistatko Siriuksen taivaalla? If you can find the constellation of Orion, you can follow
the belt, the three kings, and you will find the next brightest star. There is Sirius. Löydä Siriuksen taivaalta, kun seuraat viikatetta taikka Väinämöisen vyötä. Sieltä löytyy se ensimmäinen kirkas tähti on Sirius. This directing force, tämä johtava energia. We will sound the great invocation. Nyt lausumme suuren invokaation.
I'm sorry, I have a little flu and I couldn't sound Om. I hope that your Om was more beautiful than mine. And let us say together, sanokaamme yhdessä. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät kallisarvoiset sisareni, Kristuksen äidit. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. And thank you again, dearest group. Kiitämme jälleen kerran, rakas ryhmä. We continue tomorrow at the same time in the evening here in Finland. Again, the sacred pentagram approach and then Mary's name. Tuo pyhä pentagrammin lähestyminen ja Marian nimiä mietiskelemme. And then in the morning we will have the solemnation meditation at 5 a.m. GMT ja huomenna kello 8 aamulla on sitten tuo kansojen sielu mietiskely. Now, namaste from Finland, namaste täältä etelästä, and you can sound your name, sacred name 108 times. Ja voitte myöskin lausua pyhän nimenne 108 kertaa. Thank you and for tomorrow. Until tomorrow. Huomiseen.